Se kun iskee, niin mie saa sen varmasti. Jarruni löysälle. Oho. Tää vitun lohia täällä pomppii. Kerta kiveksen päälle. Näytti vaan aluksi. Tää on vähän kesytystä vittu parhaimmillaan. Irtos nyt. Jiha jiha kukku. Kuvasi. Tarkoitus ei ole kyllä ryppöä. Tuo on kyllä aika pitkä matka. Sinnehän on vitun vaikea päästä kyllä. Sitten tuo mätäs ei kellu. Ei sit tuo ponnistus vaan joustaa liikaa. Niin joo. Ei sit saa oikein ponnistus. Eikö tässä ole vauhtia mitään? Pitää jotenkin heittäytyä. Kamera päällä. Oh. Tää on tullut pohtaa. Arvaa hu pohtaa. Oliks sulla kännykkä taskussa? Ei. Saatpas on niin paljon vettä. Kato. Eihän tää kanna yhtään tää mättä. Siellä on varmaan 2 metriä vettä. Mä oon joku pakko uija pois täältä. Pitäisikö tehdä joku silta? No en tiedä auttaako se silta enää tässä vaiheessa mitään. Ai vittu. Kahlaanko sinne? Sä hukut sinne. Eikö mulla pakko uija? Pakko käydä kuolemassa uijassa. Vittu, se on ainakin 3 metriä vittu. Tupakka ei kasvanut ainakaan. Next one. Ja ui. Joo. Oliko? Sehän oli just hyvä.